Tervetuloa seuraamaan. Minä olen lääkäri Ari Miettinen ja puhun tänään yöunesta. Vielä luokkaa 10-15 vuotta sitten, jos olisi sanonut, että yöuni on meille älyttömän tärkeä, niin siihen olisi vastattu, että missäpä todisteet. No, nykyisin siitä ei tarvitse enää ketään alkaa vakuuttamaan. Ja tämä liittyy myös hyvin paljon tähän meidän metaboliseen terveyteen. Itsekin joskus tämä asia kanssa kamppailu, tuli verenpainetauti, keskivartalon lihavuus, uniapnea ja sitten se on sellainen noirankehä, yöuni huononee, lihaskunto heikkenee ja siihen huono ruokavalio. Siitä on vaikea päästä pois, mutta yksi näistä on tämä yöuni, yksi avainjutuista. Näin tänään puutu mihinkään. Makuuhuoneen tuuletuksia ja tyylien valintaa, toki niilläkin merkityksensä. Mutta katsotaan enemmän sellaista, jota pystytty tieteen näkökulmasta katsomaan. Myös lisäravinteet pyrin tuomaan sellaisia, jotka tähän asiaan vaikuttaa, josta on riittävästi tutkittua tietoa laadukkaasti. No, katsotaan tämä, jos joku vielä vakuuttuu, että fyysinen kunto ja uni ei merkitystä, niin joo, ensinnäkin. Ihmisillä ei saa enää tehdä univajetutkimuksia. Univaje on sen verran vaarallista. Ja tämäkin on tehty rotilla sitten. Eli tutkittiin univajeen vaikutusta lihaskuntoon. Ja sen vaikutus on järkyttävä iso. Nimittäin varsin lyhyessä ajassa, kun näiltä rotilta häivittiin näiden yöunta ja alkoi lihakset pienenemään, lihasatrofiaa tulemaan, mittasivat lihasten pinta-alon. Eli fyysiseenkin kuntoon tällä on hyvin, hyvin suuri merkitys laadukkaalla yöunella. Ihan turha urheilla ja reenata, jos yöuni ei ole kunnossa. Yksi asia tässä vuorokausirytmin ja unen säätelystä on selvästi ylitse muiden, nimittäin valo. Näin tälle löytänyt riittävän isoa fonttia. Nimittäin tämä on samalla tavalla tärkeä tai elintärkeä kuin vaikka ravinto. Jos ihminen eristetään luonnonvalosta, käytännössä alkaa sekoamaan ja tulee terveyden ongelmia paljonkin. Huoneita ei saa rakentaa ilman ikkunaa, ja vankiloissakin pitää olla ainakin pieni ikkuna. Eli se valo on ihan välttämättä. Ja tästä valosta pitää tietää muutama asia. Nimittäin sen vuorokausirytmin säätely, se tiedetään ihan varmuudella, että ei osallistu kaikki asiat siinä, vaan nimenomaan sininen aallonpituus. Eli tämä lyhempää aallonpituutta luokkaa tuolla 400 paikkeilla, jos speksissä ajatellaan. Ja tämä oleellista tajuta tietenkin, että esimerkiksi valkoinen valo, jos on puhtaan valkoinen, niin siinä on paljon sinistä mukaan. Taas esimerkiksi minun lapsuudessa käytettiin hehkulamppuja suhteellisen keltaista valoa. Kaikki sen ajan valokuvat eivät ole kellastuneita, vaan valo on keltaisempaa, siinä on paljon vähemmän sinistä. Eli, ja siihen on selkeä syy, miksi juuri tämä sininen vaikuttaa. Elimistö pystyy sillä sinivalon määrästä tietämään, mikä vuorokauden aika on menossa. Koska meidän luontaisessa auringon valossa on aamulla ja aamupäivällä paljon sinistä. Iltapäivää kohti se luontainen auringonvalo menee keltaisemmaksi. Ja sitten kun katsotte aurinkolaskua, siellä on jo punaastakin hyvin paljon. Eli sen takia myös infrapunaa, punainen ja nirvalo niin on sellaisia palauttavia ja inflamaatiota vähentäviä. Rauhoittavia. Tavallaan elimistö
iltapäivää kohti ja iltaa kohti, kun saa enemmän punaisia aallonpituuksia. Se on merkki elimistöä, että elimistö vähän enemmän lepoa. Taas aamulla, kun auringonvalossa on paljon sinistä, sillä toisaalta näkeekin hyvin tarkasti. Sen takia LED-lampuissa, otsalampuissa mielellään paljon sinistä, koska niillä näkee silloin tarkasti. Eli aamuvalossa paljon sinistä ja elimistö tietää, että silloin pitää alkaa heräämään, aktivoimaan elimistöä. No nykyympäristössä meillä tulee tietenkin se ongelma, että myös nämä meidän kännykät, näytöt ja etenkin tämä nykyaikainen LED-valaistus sisältää hyvin paljon sinivaloa. Me altistutaan sille myös illalla. Näin ole. Kun me iltaisella tuijotetaan sitä näyttöä, elimistö alkaa ikään kuin toisaalta aktivoitumaan seuraavaan päivään. Ja se unenlaatu taatusti kärsii. Tästä myös nykyisin onneksi jo esimerkiksi neuvolatoiminnan yhteydessä puhutaan lapsille ja vanhemmille. Toki sitten kun selitin, niin kerran yksi lapsi tajusi kysyä, että miten se aurinko, miksi se vaihtaa väriä? Aurinko, hyvä kysymys. Aurinko ei siis vaihda väriä. Se ei mene keltaisemmaksi ja punaisemmaksi iltaa kohti, vaan aamulla se kulkee lyhyen matkaa ilmakehässä ja silloin ei suodatu tämä sinivalo pois. Lyhyt aaltoinen sinivalo ei suodatu pois. Taas sitten iltapäivää iltaa kohti aurinkovalo kulkee pitemmän matkan ilmakehässä, joten siitä suodattuu pois nämä lyhyemmät aallon pituudet, eli sininen. Ja näin ollen aurinkon väri vaihtuu meille. Ja ilmistö tietää tästä säädellä rytmin. Ja tätä joudutaan ehdottomasti huomioimaan nyt, kun me pelataan tämän keinovalon kanssa. Meidän pitää iltaa kohti saada sitä sinivaloa sieltä pois. Ja toisaalta sitten aamulla sitä voi ongelmitta tulla ja oikeastaan pitääkin tulla. No myönnän. Tästä on jo puhuttu jossain määrin kyllästymiseen asti, että pitää olla näytön sinivalosuotimet iltaisella päällä. Mutta minä kerron sellaista, josta ei ole niin paljon puhuttu. Nimittäin vähän isommaksi tuosta Googlesta tuo silmän poikkileikkaus. Nämä vuorokausirytmiä valon avulla säätelevät reseptorisolut sijaitsevat silmän pohjassa. Näin ollen siihen vaikuttaa ylhäältä tuleva valo, joka on tietysti ihan loogista. Elimistö on tottunut etsimään ylhäältä tulevaa valoa, sen mukaan vuorokausirytmiä säätämään. Eli ne reseptorit on tuolla silmän pohjassa. Ja tätä pitää huomioida siinä, että iltaisella etenkin ylhäällä olevia kirkkaita, valkoisia LED-valoja pitää saada pois. Ja esimerkiksi yöaikaan, vaikka minulla yövalot, niin ne on tuolla jalkatilassa, ulkovalot. Ja mielellään vielä keltaisia tai punaisia väriltä. Punainen valo ei muuta häiritse vuorokausirytmin säätelyä ollenkaan. Jos yöllä pystyy turvallisesti liikkumaan punavalon turvin, niin se ei häiritse sitten yörytmiä. Paljon helpompi mennä uudelleen nukkumaan. Ja etenkin tuo kannattaa huomioida, että yöllä ja iltaisella ne valot kannattaa sijoittaa sinne alas. Silloin ne ei häiritse. Eli iltaa kohti ylhäällä olevat valot pois. Ihmisen kannattaisi heti aamusta lokkaa tunnin sisällä saada auringon valoa. Esimerkiksi terassille aamukahville erittäin hyvä idea. Niin, tästä tein muuten TikTokin videon Puijolla, tuollainen mukava video, se ei kyllä paljon katselukertoja kerää, kun siitä ei voi olla eri mieltä. No sen sijaan, kun laitoin sinne video, jossa ehdotin, että
Langaton verkko kannattaa olla ajastimella yön ajan kiinni, jotta se ei häiritse yöunta. Siitä voi olla perustellusti myös eri mieltä. 100 000 näyttökertaa. Mutta joka tapauksessa auringonvalo olisi hyvä aamusta, mutta näin pohjoisella leveysasteella se ei kovin mahdollista ole. Talvella me ollaan pitkään ilman kunnollista auringonvaloa. Silloin joudutaan turvautumaan täällä käytännössä keinotekoisiin ratkaisuihin. Ja siihen ei valitettavasti aamuun riitä tavallinen meidän kattovalo. Se tavallisen toimiston tuo valaistus, kirkas valaistus on luokkaa 5000 luksia. Aurinko on luokkaa 100 000 luksia. Mutta siihen auttaa kyllä siihen olemassa ratkaisuja. Tällaiset erilliset kirkasvalot. Minulla on esimerkiksi tuossa 2 kirkasvalopaneelia. Ja huomatkaa, ne on viritetty tuonne sängyn yläpäättyyn. Eli niin kuin luontaisesti sanoin, tuossa ihminen on tottunut katsomaan ylhäältä tulevaa valoa siihen vuorokausirytmiin. Eli tuonne sängyn pääpuolelle ja ylös. Ja ne menee ajastimella päälle luokkaa kello 06 tunniksi. Tai yleensä vähän aiemmin, koska herään jo 06. Eli tuolla pystytään matkimaan sitä luontaista aamun auringonvaloaltistusta. Sillä saadaan se etu, että sillä saadaan elimistö käynnistymään aamuun. Esimerkiksi kortisolipiikki saadaan ajoitettua aamuun. Kortisolieritys ei ole mikään paha asia, mutta se on paha asia, jos stressi jää päälle ja se on pitkin päivää koholla. Se pitääkin aamulla nousta, jotta saataisiin sitten iltaa kohti se laskisi. Ja saataisiin sitten hyvä yöuni. Eli hyvä yöuni lähdetään rakentamaan jo edellisenä aamuna. Niin. Mä en noista äsken sitten huomasitte. Tuo valon vuorokausi rytmin säätelyssä on epäsymmetriä. Eli aamulla tarvitaan hyvin kirkas valo, että se vaikuttaa asiaan mitään. Taas toisaalta sitten iltaa riittää kännykän näyttö häiritsemään sitä yöunta. Eli tuo epäsymmetria on hyvä tietää. Äsken mainitsinkin sanan stressi. No totta kai, aina sanotaan, että stressi häiritsee yöunta. Kyllä vaan. Mutta toisaalta se aamuun pitää saadakin elimistössä se kortisolipiikki. Sillä, että aamulla altistutaan auringonvalolle tai kirkkaalle valolle, sillä saadaan se kortisolipiikki sinne aamuun. Ja sitten toisaalta seuraava yö se kortisoli laskee matalalle ja yöksi melkein nollaa ja yöuni paranee. Eli hyvä yöuni lähdetään rakentamaan jo edellisenä aamuna. Tämä on tässä myös oleellinen huomio. Ja monesti ihmiset haluaa siitä muuten tuota aamun kortisoliin, yksittäistä kortisolimittausta käyttää jonakin stressin mittarina, että mitataan verestä kortisolin määrää tai syljestä. Itse asiassa siihen se on todella, todella huono mittari. Stressiä voi paljon tarkemmin mitata. Esimerkiksi vaikka nämä fitnesskellot. Nämä mittaavat stressiä aika luotettavasti. Ne mittaavat sykeen vaihtelua. Eli silloin kun elimistö ei ole stressaantunut, niin kun hengitetään syvään, rintakehä laajenee, sydän laajenee, sydän täyttyy enemmän, sydämen syke harvenee, koska se yhdellä lyönnillä laittaa enemmän verta liikenteessä. Taas uloshengityksessä käy päinvastoin. Eli sitten kun ihminen stressaantuu, se alkaa usein ensinnäkin hengittämällä keuhkojen yläosille. Tällaista huohottavaa hengitystä keuhkojen yläosille ja vielä valitettavasti usein suun kautta. Suuhengitys on tyypillistä stressaantuneelle ihmiselle. Ja silloin myös tämä sydämen sykevaihtelu häviää. Ja sitä mittaa nämä
kellojen stressimittarit. Sen takia kaikki parametrisissä kelloissa ei ole kovin tarkkoja, mutta se on varsin hyväksi osoittautunut. Se pystyy sitä aika tarkasti mittaamaan. Ja minä tykkään sitä prosentteina stressiä. Voi katsoa aina, missä on stressiprosentti menossa. Tällä hetkellä näyttää olevan 58%. Ottakaa sinässä tässä on kuvausvalot ja pitäisi muistaa nämä asiat. Toinen hyvä, jolla saadaan sitä kortisolipiikkiä ajoitettua sinne aamuun, on liikunta aamulla. Nimittäin optimaalinen ajankohta esimerkiksi kuntosaliurheilulle on aika lailla heräämisen jälkeen piakkoin. Tai toinen seuraava optimaalinen ajankohta suorituskyvyn kannalta olisi noin 11 tuntia heräämisen jälkeen. Mutta minä tulen valitneeksi aamun, koska silloin 11 tunnin kohdalla kuntosalit ovat paljon täydempiä. Aamulla saa aika rauhassa reenata. Ja itsellä olen ainakin huomannut, että nuo asiat parantaa sitten seuraavan yön unta. No sitten yhtä tärkeä asia, nimittäin nenähengitys. Laitan tähän heti alkuun mielipiteitä herättävän kuvaan. Suun teippauksesta ovat puhuneet jo vuosia nämä terveysalan edelläkävijät, vaikka Superhuman radion Carl Lenore ja on sitä Andre Huberman myös puhunut ja suositelleet sitä. Itse olin sen kanssa pitkään skeptinen jostakin syystä. No nyt sitä on kyllä niin miljoonilla ihmisillä nähty, että uskallan minäkin sanoa, että suun teippaaminen yöksi ei ole vaarallista. Ja sitä on myös tutkimusnäyttöä. On hyvä hoito esimerkiksi korsauksen tai lievää uniapnea. Varoitan edelleen, ei sovi vaikka vaikeassa uniapneassa tai jos sulla on bensodiazepiini, opiaatti, lääkityksiä tai on päihtynyt. Nielurefleksit pitää toimia normaalisti, jos suunsa meinaa teipata. Ja parhaiten siihen käy tollainen tavallinen hoitajan paperiteippi. Tutkimuksessa olivat käyttäneet tuollaista 3M-hypoallergeenista silikoniteippiä. Mikropore taitaa olla kaupallista nimeltään. Se on vähän kalliimpi versio. Mutta tämä liittyy siis siihen, että nenähengitys on ihmiselle älyttömän tärkeää. Sen säilyminen myös yöllä. Näytäkää autovertauksista. Kukaan autoharrastaja haluaisi, että auton moottorille menisi ilmasuodatinta. Ja siinä ei olisi mitään anturia välissä. Nykyaikainen auto tarvitsee siihen myös maffa-anturin väliin, ilmamassa-anturi, joka kertoo, minkälaista ilmaa sinne moottorille on menossa. Muuten moottori ei toimi kunnolla. Kokeile vaikka päästä se maffa-anturi sieltä välistä pois. Ihmisen nenä tekee käytännössä samoja tehtäviä, tai sillä on vielä lisää tehtävää. Se kostuttaa ilmaa myös. Eli varsinkin talvella, jos hengitetään suun kautta, me menetään hyvin kuivaa ilmaa suoraan keuhkoihin, ja siitä jää se suodatus pois. Ja toisaalta nenässä on hyvin paljon erilaisia reseptoreita, jotka reagoivat siihen, minkälaista se ilma on, ja säätävät elimistöä sen mukaan. Ja jos nenä jää pois, hengittää suun kautta, kaikki nämä putoaa pois. Sillä on huomattava vaikutus terveyteen. Ja kyllä yöllä myös nenän katse hengitys pitäisi säilyä. Ja jos hengittää nenän kautta, silloin ei pysty kyllä korsaamaankaan. Että kyllä korsaaminen johtuu suuhengityksestä. Ja sen takia tuo teippaaminen. Minulla on ollut tuo, täytyy myöntää, haasteellinen.
jostain syystä minä olen herkästi suuhengittäjä, varmaan rakenteellisia vikoja. Mutta onneksi huomannut, että tätäkin voi treenata niin kuin mitä taas muutakin ominaisuutta. Ensin huomasin itse asiassa muilla, että jotkut käyttävät treenataissakin suuteippausta. Ei mitään kovempaa reeniä pysty tekemään, mutta vaikka jotain juoksumattoa kevyesti tai reipas kävely pitää suun kiinni ja pitää nenän hengityksen siinä. Siinä nenän kautta tottuu hengittämään isompia ilmamääriä, joten se siinä treenautuu. Ja tätä minä olen välillä hyödyntänyt myös itsellä. Eli nenän hengitystä voi treenata ihan samalla tavalla kuin vaikka lihaksia. Ja sittenkään, jos tuntuu, että nenän kautta ei henki kulje, niin kannattaa käydä jo sitten lääkärillä näyttäytymässä, että mikä mahtaa nenässä olla vikana. Suuhengitys ei ole normaali tilanne. No totta kai kovassa rasituksessa tai flunssassa ihminen hengittää suun kautta luonnollisesti. Kyllä tästä on ihan tieteellistä tutkimusta olemassa, että tuo uniapnean, lievää uniapnean tai kuorsaukseen auttaa tuo suunteippaus yöksi. Tämä on ilmestynyt viime vuonna itse asiassa. Laitan tuonne linkkeihin tuon. Niin, mutta toinen keino, jota olen käyttänyt, kun kuorsaaminen tapahtuu yleensä selällä ja silloin hengitys menee suuhengitykseksi. Ja olen pitkään jo väliä hyödyntänyt tätä, että tein tällaisen piikkipallon. Tämä valsen pallon päällä minä vielä nukuin ja kuorsasin ihan helposti. Kun laitan tämmöiset piikit, niin sitten en enää kulje. Tämä on kiinni. Yöpaidassa on tällaisia purjerenkaita, joihin voi aina tämän pallon laittaa tällaisella lenkillä. Tällainen suhteellisen helppo, joka se halutessaan tehdä. Eli tuo on kyllä keinoja, että saa kuorsaamisen pois. Uniapnea on vielä asia erikseen, mutta jo kuorsaaminen heikentää unen laatua. Se ääni heikentää, jos tämä kuorsaaja omaa unen laatua, eikä pelkästään muiden. Että missään nimessä ei ole niin, että kuorsatessa nukkuu hyvin. Miten sitten nämä kaiken maailman fitnesskellot ja mittalaitteet yöunen mittaamisessa? Onko ne miten luotettavia? Niihin luotettavuus tällä hetkellä kirjallisuuden mukaan on luokkaa 70%. Eli ei niihin elämänsä kannata perustaa. Mutta esimerkiksi muutosten seuraamiseen ovat kyllä erittäin hyviä. Ja tässä esimerkiksi minun tavallinen yö, vähän yli 7 tuntia unta. Ja syvä unta siitä on 2 tuntia ja remunta tunti. Tällä remunoilla on erityinen rooli, katsotaan sitä kohtaa. Mutta syvä unen määrä me usein halutaan optimoida. Se on juurikin se, joka puhdistaa aivoja siitä adenosiinista väsymyksestä ja sitten on valmis seuraavan päivän. On tästä myös sen vuoksi, että suomalaiset ovat erityisen hyviä tässä ihmisen fysiologian mittauksessa. Jos jostain tulee joku seuraava Nokia, niin se on nimenomaan ihmisen fysiologian mittaus. Kun lukee tutkimuksia, joita on tehty jossain Australiassa, niin ne on mitattu suomalaisella tekniikalla, on mitattu elimistön toimintaa. Hyvin tavallista. Tai vaikka näistä unenmonitorointilaitteista, niin tuo Oura-sormus tai sitä käyttää monen muuhunkin, mutta muun muassa unta mittaa hyvin. Tämä pääpaikka on Oulussa. Ja niin, tämä on, tästä Suomi on tunnettu kyllä ympäri maailmaa. Juttelin Jenkkien kanssa, olin Zoom-meetingissä ja he olivat tyytyväisiä, että heillä on suomalainen linjoilla. Koska aina sellaista, jos englanti on äidinkieli, haluaa tietää, miten joku sana tai kirja äänetään siinä kyseessä sanassa. Esimerkiksi englannin kielessä vaikka A-kirjain, sehän äänetään eri tavalla eri sanoissa. Ja lisäksi paino saattaa olla eri
tavuilla ja jne. No he ovat erittäin tarkkoja tästä ja hyvin mielenkiinnolla kysyvät sitten, että miten tuo äänetä. Tuo olikin vaikea. Tämä nimittäin tuo eka kirja ei varsinaisesti ole Suomen aakkosissa. Ja sinänsä suomalainen ei ajattele yleensäkään ääntämistä niin tarkkaan, koska meillä on kaikki aat on ihan samanlaisia. Tai meillä sana painaa aina ensimmäisellä tavulla. Niin joskus on suorastaan hölmöltäkin no, jenkkien kysymyksessä, miten tämä Nokia äännetään, missä kohtaa on paino. Mutta niin on tottunut. No, mutta suomalaiset osaavat tämän homman ja tällaiseen hankkimista kyllä kannattaa vakaasti harkita. Kyllä sinä ainakin näet, milloin homma menee parempaa tai huonompaa. Yleensäkin, muuten mitä aivoissa se väsymys tarkoittaa, niin yksi päämekanismi on se, että aivoissa adenosiini lisääntyy. Adenosiini on siis väsymystä aivoissa. Ja se tuon syvän unen aikana etenkin huuhtoutuu sieltä pois. Ja mutta tämä kahvista pitää aina tässä yhteydessä kofeiinista puhua. Kofeiini nimittäin liittyy tähän myös. Ja se ei käy niin hyvin, että kofeiini putsaa sitä adenosiinia pois. Ei. Vaan kofeiini menee ja sitoutuu siihen adenosiinireseptoriin ja istuu siinä, eikä anna adenosiini sitoutua siihen. Se adenosiinin määrä siellä lisääntyy edelleen. Eli siitä seuraa, että jos sitten hyvin paljon on kofeiinia tai käyttää tabletteja, niin tulee kofeinismi, jolloin on lähinnä enemmän väsynyt ja ärtynyt, koska se adenosiinin määrä vaan kasvaa siellä tausta. Eli se lykkää väsymystä. Ok, kahvi on kofeiini on ihan ok aamulla. Ja osa on sille herkkiä, osa ei. Siihen on olemassa ihan tällainen geneettinen testi. Minullekin on se tehty. Minä en ole kovin herkkä kofeiinille. Ja testin tulos oli todennäköisesti käyttää runsaasti kofeiinia. Joo, niin käytän. Eikä häiritse yöunta. Mutta monella niin ei kärsi esimerkiksi iltapäivää enää kahvia juoda tai voi häiritä yöunta. Eli tuota joutuu vähän yksilöllisesti testaamaan. Ja tuo esimerkiksi se mittari voisi olla ihan hyvä. No sitten yhdestä neuroanatomian tai neurofysiologian asiasta pitää tässä puhua. Nimittäin tällainen kuin locus ceruleus. Se on kaikilla nisäkkäillä. Ja se on hyvin tärkeää tässä. Minun piti muuten tämä locus ceruleus googlettaa, mikä se on suomeksi. Kyllä minä muistin suunnilleen, mutta se on sinertävä aivotäppä tai sinitumake. Tuo sinitumake kuulostaa paremmalta, mutta käytännössä näitä suomenkielisiä nimiä ei edes kyllä lääkärit tiedä. Sen sijaan tuo locus ceruleus on nimenä tuttu, kyllä. Se nimittäin säätelee tosiaan meidän aktiivisuutta tai yleensäkin nisäkkää aktiivisuutta. Jos locus ceruleus otetaan pois, niin ihminen on tajuton. Eli tällä on vireystilaa hyvin suuri merkitys. Ja siellä välittäjäaineena on noradrenaliini, joka on se aivojen tietyllä tavalla aktiivisuus. Vähän vastaava kuin muualla elimistössä adrenaliini, noradrenaliini aivoissa. Tällä REM-unella on siitä olennainen rooli, että se on ainut aika, jolloin tuo locus ceruleus on levossa. Sillä ei ole aktiviteettia. Eli minä kyllä suositan herkästi tuolla se unen laatua tarkkaileva mittari hankkimaan. Eihän sitä aina tarvitse käyttää, mutta välillä aina katsoa ja minä laitan sitten kalenteriin ylös, miltä näytti tilanne, niin pystyy vähän vertailemaan. Koska se tiedetään varmasti, jos yöuni heikkenee, niin muu terveys heikkenee. Se on niin kuin ihan varma yhtälö. Uniasian yhteydessä joutuu tietenkin puhumaan myös melatoniinista.
Ennen ajateltiin, että elimistössä melatoniini, kun sitä elettyy käpylisäkkeestä aivoissa, niin elimistö menee lepoon ja se on niin kuin tällainen untasäätelvä hormoni. Joo, voi sillä osittain sitä vaikutusta, mutta pääasiassa tämä vaikutus on paljon laajempi. Nykyisin tiedetään, että se on hyvin vahva antioksidantti, sillä on syöpää estäviä ominaisuuksia. Se toimii antioksidanttina myös aivoissa. On todettu Alzheimerin tautia estäviä ominaisuuksia. Niin, kannattaako tätä syödä sitten purkista? Tätähän myydään kaupassa ihan siellä karkkihyllyn vieressä. Tähän alkuun suorastaan varautuksena, että esimerkiksi lapsille ei kannata kyllä missään nimessä omin päin melatoniinia syöttää ainoastaan lääkärin määräyksellä. Se voi vaikuttaa esimerkiksi puberteetin kehitykseen. Eli siinä pitää olla tietyllä tavalla kuitenkin varovainen. Samoin jos ajatellaan nuorta henkilöä, luokkaa alle 35-vuotiaasta, niin hänellä se melatoniinin syöminen purkista aina vähentää sitä omaa eritystä myös. Niin siinä on myös huonot puolet. Eli tämä on kyllä elimistöllä erittäin välttämätön aine. Ja yöaikainen melatoniini turvaaminen. Aika moni tarvitsee syödä sitä purkista, mutta ei läheskään kaikki. Ja näyttäisi muuten, että päivälläkin solut tuottaa tämän melatoniinia. Sitä on löytynyt muistakin soluista. Mutta siis tämä yöaikainen melatoniinin tuotto on tavallaan elimistön suoja. Elimistö pärjää sillä yöaikaisella melatoniinilla yön yli. Ja tässä minulla on aavistukseni, no käypähoidosta poikkeava näkökulma. Ja myös esimerkiksi hyvin kunnioittamani Andrew Huberman on tästä eri mieltä, mutta hyvin eri olosuhteissa. Hän on sitä mieltä, että ihminen ei tarvitse melatoniinia vaikka yli 40 jälkeen ollenkaan välttämättä syödä purkista. Minun mielestä pitää. No, minä perustan oman mielipiteeni siihen, että minä olen katsonut näitä, olen useassa lääkäriammatissa, että olen katsonut näitä pään CT-kuvia hyvin paljon päivittäin. Ja tämä käpylisäke, joka tuottaa tämä melatoniinia, näyttää olevan ihmisillä keski-iän jälkeen melkein aina kalkkeutunut. Ja tällainen kalkkeutunut, valkeaksi kalkkeutunut käpylisäke ei kyllä enää mitään melatoniinia tuota. Mutta totta kai tähän liittyy sellainen harhan mahdollisuus, että ne ihmiset, joilla on se käpylisäke kalkkeutunut, sairastuvat enemmän niin sairauksiin, jotka johtavat siihen, että pitää sairaalassa pää kuvata. Eli se toisaalta voi viitata siihen melatoniinin tärkeään rooliin. Se ei välttämättä pidä paikkaansa tämä minun mielikuva, että Suomessa kaikilla yli 40-vuotiailla on aivolisäke kalkkeutunut. Mutta se on huomattavan yleistä. Minä itse turvan melatoniinisaantiani syömällä sitä purkista joka ilta 6 milligrammaa ja käytännössä lopun ikää. Eikä sitä näytä ainakaan haittoja olevan, mutta sen potentiaalinen hyöty on erittäin iso ja minullakin näyttää muuten kuvantavissa olevan kalkkeutunut aivolisäke. Eli melatoniinia purkista, kysymysmerkki. No sanoisin, että yli 40-vuotiaalle herkästi. Ja kuitenkaan melatoniinia, minä en lääkärinä halua minä unilääkkeenä markkinoida. Jos on oikea uniongelma, kaikki tietää, että ei sillä nukahda. Se parantaa kyllä unen laatua. Mutta ei se nyt varsinainen mikään unilääke, se ei missään nimessä ole. Ja siitä hyvä juurikin, että sitä voi käyttää huoletta pitempäänkin. No sitten mennään näihin lisäravinteisiin.
Jokunen lisäravenne on, joilla on hyvin vahva tutkimusnäyttö myös tähän uniasiaan, unta parantavan. Ja minä pyrin esittelemään tässä sellaisia, joista on nimenomaan vahva tutkimusnäyttö. Ja minulla ei ole mihinkään näihin taloudellisia sitoumuksia näiden valmistajiin. Kuten pressikello näyttää tällä hetkellä 57%. Se on vähän tai suunnilleen samassa kuin äskenkin. No, ashwagandha. Tämä on siis sellainen juuri uute saadaan kasvista. Ja tästä on tehty paljon randomisoituja töitä, siis placebo-kontrolloituja ihan kunnon töitä. Ja tästä review-artikkeli on minulla tuolla lähteessä videon kuvauksessa, voitte käydä lukemassa. Ja erittäin hyvät tulokset kaikissa näissä viidessä paransi unenlaatua ja yhtenevästi laski ihmisten ilta kortisolin eli ressihormonin pitoisuutta. Eli tämä vaikutus perustuu siihen, että se laskee ressihormonin pitoisuutta. Tässä yksi huono puoli on se, että näissä on olemassa erilaisia valmisteita ja ehkä tuo KSM-66 on se standardoitu versio juuri uuteen, joka on eniten käytössä. Mutta jos ei joku toimi, niin joutuu kokeilemaan vielä jotain toista merkkiä. Itsellä on Solkaarin tuote ollut käytössä ja siihen olen tyytyväinen. En käytä jatkuvasti, mutta silloin tällöin. Kun huomaan, että silloin huomaa, että illalla on vähän levottomuutta, niin silloin minä tempasen ottaa. Ja toimii siis näköjään oikeastaan kaikilla. Tähän liittyy tällainen haaste, että melkein mikä tahansa aine, jos googletat vaikutusvireystilaa tai tutkimukset, alertness ja näin, niin melkein millä tahansa aineella on vaikutusta jossain mielessä. Ja yksilön erot on isoja. Eli kun se joutuu ajattelemaan sellaistakin, jos on jotakin lääkkeitä esimerkiksi käytössä, niin voi olla merkitystä, että ottaako ne aamusta tai illasta. Ja sitten tällaisetkin asiat, esimerkiksi magnesiumi. Se on pääsääntöisesti semmoinen, joka parantaa unenlaatua ja yleensä otetaan ilta. Mutta kaikki, tässä on sellainen tämä vaikutusmekanismi, että jollakin se voi toimia päinvastoin. Eli minäkin tulen kaksi ihmistä, joista toinen on minun lapsi, jolla käy niin, että jos ottaa magnesiumia iltasi, valvoo yön. Eli se on aika tavallista näillä vireystilaan vaikuttavilla, että ne ei vaikuta kaikilla samalla tavalla. Voi vaikuttaa päinvastaiseen suuntaan. Eli näitä joudut pakostakin testaamaan. Mutta magnesium ja ashwagandha on tuommoista perus. No sitten ashwagandhan rajoitus on se, että se ei toimi sellaisilla ihmisillä pääsääntöisesti, joilla ongelma on, että eivät pysy unessa. Herää. Koska se vähentää vaan sitä illan lessihormonia. Mutta ei se pidä unta sen kuin päällä. Niin siihen saattaa toimia paremmin inositoli. Sitä myydään lokkaa 500 mg kapseleina. Niitä minä joskus kaksi jotain. Ja, minun on vaikea ehkä nähdä niin toimintaa. Minä kohtuu hyvin nukun sitten jossain unen päästä kiinni. Mutta olen kuullut paljon hyviä kokemuksia. Tästä on myös tutkimus näyttää olemassa, että tämä ei ole pelkkää kokemuslääketiede. Eikä myöskään teaniini, mutta siinä mennään jo sellaiseen, jossa on vähemmän tutkimusnäyttöä. Sehän on, teaniini on vähän niin kuin luontainen aine, kun vaikka teessä siinä on kofeiinin lisäksi teaniini. Ja se teaniini tietyllä tavalla kumoaa sen kofeiinin vaikutusta. Tuo niin kuin näyttäisi kumoaa piristeiden vaikutusta. Mutta sellainen siinä on yhtenäinen kokemus sellaista teaniinista, älä ota liikaa. Taatusti kaikilla yliannus sitä löytyy. Sitä otetaan semmoisella hyvin pienellä kauhalla. Kyllä minullakin löytyy. Minun tietysti aina pitää kokeilla, minkä paljon joku sen kauhan niitä nappaili ottaa. Niin tuli sellainen
Levottomat jalat ja aika levoton yö. Ei ollut ollenkaan hyvää kyllä. Eli teaniinissa kannattaa pysyä siinä suunnitellussa annoksessa. Niin, tähän listaan tulee myös glutamiini. Sitä ovat kyllä kuulleet vähintään riittävästi sellaiset, jotka seuraavat näitä terveys-, fitness-, anti-age-kaasteja. Siitä puhutaan paljon ja sitä tuntuu käyttävän. Andre Hubermankin käyttää. Joo, täytyy myöntää tällä hetkellä käytä itsekin. Sillä on ensinnäkin immunologian puolella paljon N-asetyylikysteinin kanssa. Se esimerkiksi tekee sitä vahvaa antioksidanttia. Se vaikuttaa aivojen välittäjä aineisiin. Tähän se kuuluu sillä tavalla, että aivojen tärkein sellainen rauhoittava välittäjäaine on GABA. Yhteistyölle kaikille, jotta näistä on luokkaa 10 vuoden kokemus yli ja näistä ei tule mitään yllätyksiä. Minä en tykkää oikein mainostaa mitään uusia, varsinkaan luontaistuotteita, koska niissä aika moni ajan testissä sitten osoittautunut joko tehottomaksi tai jotenkin haitalliseksi, vähintään mahavaivojen aiheuttajaksi tai jotain muuta. Mutta näistä kaikista on pitkä kokemus. Tuossa muuten minä näytän tuon tuosta Googlesta tuon kapaan, koska se on tärkeä se rauhoittavin välittäjäaine aivoissa. Ja muuten useimmat unilääkkeetkin perustuu tuo kapaan. Eli tähän vaikka benzodiazepiin stimuloi tätä, tai alkoholikin isona annoksella, ja silloin ihminen rauhoittuu ja nukaa. Ja tämä tosiaan lähtöaineena on tuo glutamiini tuolla. Sen takia se oli tuolla listassa ja tähän saattaa vaikuttaa. Tämä mainitsin myös sen takia, että jos noita alat googlettamaan, niin tuota kapaahan myydään myös tavallaan tuotteen. Siitä minun omat kokemukset eivät ole kovin kummosia tai ne on hyvin vaihtelevia. Siitä saa hyvin monenlaista tuotetta. Kyllä minäkin sain yhtä, jolla oli aika tujukin vaikutus, tuntui, että tippui kaivoon sitä iso annoksen. Otti, nukahti, mutta mitä lienee ollutkaan joukossa. Mutta tuohon kapaa siis en ole käyttänyt, enkä ehkä suosittele muillekaan, jos et varmuudella tiedä, mistä se tulee. No entä sitten oikeat unilääkkeet? Kun me nykyisin lääkärin työssä, alan kirjoittamaan jollekin ihmiselle unilääkereseptiä, niin käy sillä tavalla, että se kone suoraan heittää minulle varoituksen. Tiedetään, että unilääkkeet aiheuttavat dementtiä ja riippuvuutta ja nämä kaikki ongelmat siinä oikeastaan luetellaan kiinni. Eli kyllä ihmiset on tietoisia tästä, että unilääkkeisiin, varsinaisiin unilääkkeisiin, jos puhutaan näistä kolmiolääkkeistä, liittyy myös ongelmia. Mutta toisaalta, sitten kun vaakakupissa on se, että nukkuuko ihminen ollenkaan, jos ihminen ei nuku ollenkaan, tai se nukkuu unilääkkeellä, niin parempi sekin unilääkkeellä nukuttu uni, vaikka se unilääkkeellä nukuttu uni on tietenkin huonolaatuisempaa. Esimerkiksi tuo varsinaisen syvän unen määrä on huonompia. Joskus tuntuu itselläkin, että kun unilääkkeellä täytyy myöntää, että joskus tuli nukuttua öitä, tuntuu, että ei olisi nukkunut oikein ollenkaan. No, en ole mitenkään näinen totaali vastustaja, mutta ei niitä kannata kyllä huvikseen kenenkään syödä. Miten sitten tällaiset psykologiset keinot, meditaatio, rukous ynnä muut tämmöiset? Kyllä. Mutta joo, niitä minä en, älkää huoliko, en ala opettamaan. Minä olen vähän sellainen ADHD-luone. Niin täytyy myöntää, että niissä minä olen huono. Meditaatiossakin. Mutta kyllä minä jotakin niistä olen kokeillut. Esimerkiksi tämä Andrew Huberman puhuu paljon yleensäkin. Hän on ehkä eniten katsomiskertoja unesta, mitä on puhunut ihmiset YouTubessa. Hän on
neurotutkija siis. Ja hän tuo hyvin tähän liittyvää tiedettä ja hän puhuu esimerkiksi tuosta non-sleep depressed NDSR-protokollasta. Ja laitan siihenkin linkin tuonne loppuun, niin videon kuvaukseen, niin voi sitä halutessaan kokeilla. Kyllä se ainakin minua auttaa jotenkin rentoutumaan siihen iltaan. Se ajatukset totta kai voi pitää hereillä. Minulla lähinnä itselläni, jos on joku älyttömän hyvä idea, niin se sitten minun on vaikea ehkä nukahtaa. Mutta kun katsoin sitten psykologiaa, minä en täytyy myöntää, en ole juurikaan lukenut, mutta katsoin sen verran, että se, joka pitää parhaiten hereillä, on kosto, hautominen. Jos mä luvaan kostoa jollekin ihmiselle, se näyttää olevan sellainen, että siitä ajatuksesta on vaikea luovuttaa. Sitä ajattelee usein öisin. Ja tällainen katkeruus ja kostohimo pitää öisin hereillä. Eli niistä yritetään pysyä pois. Tiedetty asia, että näiden tablettien ja kännyköiden ja tietokoneiden näihin älylaitteiden käyttöiltaa heikentää yöunta merkittävästi. Ja myös lapsilla siitä on korrelaatiota, selkeä korrelaatio myös sitten esimerkiksi psyykkisiin ongelmiin, masennukseen ynnä muuta. Mitä enemmän niihin älylaitteiden käyttöä, sitä enemmän ongelmia. Lapsi ei tule älylaitteella älykkäämmäksi. Sen takia tästä myös nykyisin neuvoloissa ja näin puhutaan, että sitä ruutuaikaa ei tulisi liikaa. Siinä pitää kohtuudessa pysyä. Voi liittyä tiettyä valoasiaan, mutta tämä asia on hiukan monimutkaisempi. Otetaan vähän semmoinen kiista-alaisempi. Tähän valo on pääsäätelijä siis tälle unelle. Mutta siellä tulee tällainen kuin Schumannin taajuus. Sitä on jo kymmeniä vuosia sitten, että tämä on tunnettu asia. Tämä on fakta, että tällainen on. Schumannin taajuus tulee siitä, kun maapallo pyörii, niin siitä tulee sähkökenttää, kun varautuneet hiukkaset ankaavat toisiinsa. Ja se on joku 7,83 hertsiä. Ja se on eri puolilla maapallolla vähän erilainen ja niin edelleen. Näissä on selitetty, laita tuohon viitteisiin tuo asia. Tähän liittyy sellaisia erikoisia juttuja. Miten tähän kytkettyjä ajatellaan hoitojuttujakin. Nimittäin ajatellaan, että sillä sähkökentällä on ihmiseen niin kuin sellainen rytmittävä hyvä vaikutus soluihin, niin sitten tällainen kuin TEMS-hoito. Tämä on ollut niin kuin vuosia. Tämä ei ole mikään uusi juttu. Ja tätä tarjotaan hevosille ja ynnä muuta. Ja tämä on itse asiassa FDA:n hyväksymä hoitolaitteeksi. Ja tätä löytyy ihan jenkeistä, ainakin sairaaloistakin. Ongelma tässä on. Tästä on paljon julkaistu myös tieteellisiä juttuja. Minäkin olen sitä lukenut. Ja jostain syystä se kurosten parantumista nopeuttaa. Ongelma, miksi tämä jää vähän niin kuin rajatieteeksi, on se, että sen mekanismia ei tunneta. Kaikenlaisia pseudoselityksiä on kyllä netti täynnä, mutta mekanismia ei tunneta. Joten siinä tullaan siihen vaikeuteen myös tämän summan, niin tämän eli Schumannhan on semmoista hyvin matala energistä sähkömagneettista kenttää. Tullaan siihen, että ei tiedetä miten, millä mekanismilla se vaikuttaa. Mutta siihen sinne rajatieteen puolelle. Samoin sitten kun puhutaan, että vaikuttaako vaikka nämä langattomat verkot ja koko ajan lisääntyvät nämä radiotaajuinen sähkömagneettinen säteily, onko sillä vaikutusta vaikka meidän aivoihin ja uneen. Siitä paljon kiistellään. Mutta ei sitä tutkittua tietoakaan. Ei haluta tehdä tutkimuksia. Esimerkiksi olisi hyvä vertailla pistää joku makuuhuoneeseen se 5G-lähetin. Ja vertaa sitten sellaisilla, joita ei ole. Sellaisia ei löydy. Ja katsotaan unen laatua. Tutkimusta on vähän, mutta
näyttäisi siltä, että niillä on vähän niin kuin aktivoiva vaikutus mahdollisesti meidän aivosoluihin. Eli sen vuoksi minä itse käytän, että pidän langattomat netit menee yöksi ajastimella kiinni. Ja toisaalta eipähän tule käytettyä niitä laitteita. Ei minä sitä mekaanisesta tarvitse sen enempää kiistellä. Aika näyttää. Tähän ei aina kuvitella, että tiedetään kaikki. Niin kuin röntgensäteilystäkin sitä käytettiin kenkien sovittamiseen ynnä muuta, kun se keksittiin. Ja ihan varmana tieteessä tiedettiin, että siitä ei voi olla haittoja. Pidettiin ihan hulluna näitä lääkäreitä, jotka väittivät, että sitä voi olla haittoja. Se kun alettiin käyttämään enemmän. Jossain vaiheessa alkoi tulemaan haittoja kenkien sovittamista röntgensäteilyllä väestötasolla alkoi näkymään. Näihin jos liittyy näihin matalataajuisiin sähkömagneettiseen kenttiin sellainen ongelma, että se vaikutus on todennäköisesti aivoissa. Ja mehän ei tiedetä sitä. Jossain vaiheessa todennäköisesti tulee vastaan se kynnys, että niitä on jo liikaa aivoille. Mutta mehän ei tiedetä sitä vasta kuin jälkeenpäin. Luokkaa 5-6 vuotta sitten, kun ensimmäinen sukupolvi menee kouluun, siitä syntyy sukupolvi. Voi olla, että me ollaan jo se raja ylitetty, tai sitten me siedetään vielä niitä kenttiä paljon enemmän. Mutta aika näyttää. Näin pääsääntönä. Minä pidän tärkeämpänä, että tuo unen suhteen oppii tuo valon säätelevän merkityksen. Tietää, että se ylhäältä tulee valo. Aamuun kirkkaita valoja, iltaan valoja pois. Ja sitten tuo suunteippauskin on ihan käyttökelpoinen. Kuorsauksessa ja lievässä uniapneassa muutamat lisäravinteet kannattaa kokeilla. Melatoniini meille yli 40-vuotiaille on hyvää. Ja tietty nuo stressiä vähentävät asiat ja liikunta sinne aamuun mieluusti. Ja unilääkkeitä vältetään viimeiseen asti. Vaikka